Tämä kertomus sijoittaa päähenkilön nimellä Metsuri Lauri ja hänen huskynsä. Se seuraa yksityistä miestä, joka osti pienen, hylätyn mökin huutokaupassa hinnalla 0,25 €. Ja siitä alkoi ketju tapahtumia, jotka paljastivat paljon enemmän kuin mikään mökki olisi voinut kätkeä. Metsä oli hiljaa, mutta se ei ollut vain hiljaisuutta. Se oli sellainen painava, odottava hiljaisuus, joka tuntui kylmien havujen alla ja lumipenkoissa, kuin koko maisema olisi kuunnellut jotakin, mitä ihmiset eivät vielä osanneet kuulla. Lauri ajoi vanhalla maasturilla pitkin polkua, jonka lumi oli peittänyt epätasaiseksi, ja hänen vieressään istui huski nimeltä Sisu. Terävän katseen omaava, korvat pystyssä, hengitys höyrysi pakkasilmassa. Sisu ei ollut vain koira, se oli tapana, seura ja vero, jonka Lauri oli valinnut, kun hän aikanaan päätti vetäytyä kauemmas. Huutokaupan huoneessa oli ollut enemmän naurua kuin sääliä. Kyläläiset olivat puhistelleet ja pudistelleet päätään, kun myyjä oli piirrellyt kerta toisensa jälkeen nollia ja lopulta ilmoittanut hinnan, 0,25 senttiä. Miksi kukaan haluaisi sen, kysyttiin. Se on vain vanha mökki, jäässä ja lahonnut. Lauri ei vastannut. Hän oli tullut hakemaan hiljaisuutta, pientä palasta maailmaa, jossa ei tarvinnut selittää olemassaoloaan muille. Hän oli tullut kuuntelemaan tuulta ja mittaamaan omaa hengitystään kuulussa. Mökin täydellinen tarkenne, sen nuhjunen piha ja ränsistynyt aidan pätkä näyttivät tarinansa heti. Ikkunoissa oli rakoja, ovi roikkui vinossa ja katto oli antanut periksi siellä täällä. Silti, kun Lauri astui kynnyksen yli Sisu rinnallaan, jokin tavallisessa resonoi suunnattomalla tavalla. Kuin talo olisi odottanut, että joku vihdoin saapuisi ja lakaisi pölyt siltä. Lauri laittoi takin pois, tunsi savun hajun, vanha takka, ehkä viimeiksi sytytetty vuosikymmenen sitten, ja painoi kätensä kylmälle hyllyn reunalle. Hän puhui hiljaa koiralleen. Täällä on hyvä Sisu, saadaan rauha. Sisu kuitenkin liikkahti. Se ei ollut ärhäkkä tai pelokas liike. Se oli tarkka, intensiivinen kuonon käyttö. Se kaartoi takkaa kohti ja puhalsi pakkasilmaa lattianrosta tulevan lämpimän voiman tavoin. Sen korvat kääntyivät, se murahti matalasti ja alkoi raaputtaa lattialaudan vierustaa, tassujen rytmi pieni mutta päättäväinen. Lauri rypisti kulmiaan, kumartuli ja työnsi kätensä seinustalle. Lauta tuntui löysältä. Hän kumartui vielä enemmän, tunsi rystystensä alla kiven kylmän pinnan ja nykäisi irrallisen pienen palan esiin. Kiven alla oli vilaus musta, kivilevy, joka istui tiukasti takan juurella. Se oli kuin tarkoitettu piilottamaan jotain. Reunat kuleneet, mutta ei pahemmin, niin kuin joku olisi nostanut sen kerran ja pannut takaisin. Sisu alkoi vinkua, tassu eteenpäin, nenä yhä painautuneena kiven väliin. Lauri veti kiven auki. Ilma, joka purkautui kammioon, oli suoraan sanottuna kellari-ilmaa. Kostea, hiukan homeinen ja kulunut ajan tuoksu. Lämpötilan ja valon muuttuessa Lauri tähyili taskulampunsa kanssa alas kapeaan aukkoon. Kammio oli pieni, mutta se hautoi jotain tärkeää. Syvemmällä nahkainen kansi pilkkotti. Pahvilaatikko, joka oli kääritty öljyiseen paperiin, ja jotain metallista, jonka pinta heijasti taskulampun valoa. Putkien paloja, ehkä, tai vanhoja instrumentteja. Lauri pisti varovasti käden sisään. Sisu työnsi yhä tummempia hajuja nenällään, ja sen hengitys kiihtyi. Pölyhiukkaset leiluivat taskulampun valossa, kuin pieniä tähtiä. Lauri nosti laatikon. Nahkakantiset päiväkirjat olivat painavia, kuluneet, niiden sivut rypistyneet ja ruskeat. Toisessa kääreessä oli pahvilaatikko täynnä asiapapereita, raportteja, kirjeitä ja laboratorioanalyysien kopioita, joiden otsikosta Lauri sai vain osan selvää valaistuksesta huolimatta. Arseeni, pitoisuus ja numeroita, joista tuli huono tunne suuhun. Lauri avasi päiväkirjan epävarmoin sormin. Sivut kertoivat äänellä, joka ei tarvinnut ääntä. Arkinen, mutta suora. Päivät merkattuina, tunteen ja varoituksen sävyillä.
Kirjoittaja oli Arthur Miller, joka oli esittänyt itsensä toimittajaksi, seikkailijaksi ja jossain vaiheessa haltioituneena miehenä, joka oli kaivanut liian syvälle. Hän oli kulkenut laakson läpi, ottanut näytteitä, kirjoittanut koordinaatteja ja merkinnyt kellareita. Kartat olivat repaleisia, mutta niissä oli merkintäjä. Pisteitä metsän reunalla, joen mutkia, paikkoja, joissa vedenväri muuttui ja kasvusto oli kellertävää. Laboratorioraportit, useimmat kopioita, näyttivät numeroita, jotka eivät olleet normaaleja. Arseeni- ja raskasmetalliarvot, joita Arthur oli merkinnyt huolestuneena. Lauri luki taas. Näytteet osoittavat useita kohteita, epäilyttävästi yhtenevä, ei sattumaa. Sivuilla oli myös nimiä. Yritys, jota vastaan oli Nuotti, Geocorpin kaltainen nimi mainittiin useaan otteeseen, mutta Lauri ei jäänyt pohtimaan sitä. Hän tunsi painetta rinnassaan, se oli kuin kylmä kivi, joka painoi sydäntä hänen alle. Sisu parkaisi ja painoi päänsä Laudin polveen kuin varmistaakseen, että tämä jakoi löydöksen. Koira kallisti päätään, sen silmissä oli jotain hyvin ihmistä, odotus ja varoitus yhdessä. Kun Lauri luki läpi sivuja, hän huomasi kellan värisiä liuskoja, joissa luki päiviä ja sijainteja. Artun oli seurannut muuttuvaa vesistöä ja tehnyt näytteitä. Hän oli kirjannut, että kun vedenpinta oli lähestynyt tiettyä arvoa ja kasvusto muuttunut, kalaongelmat olivat lisääntyneet, siipikarja sairastunut ja maaperässä oli merkkejä siinä määrin ylimääräisiä raskasmetalleja, että se ei näyttänyt luonnolliselta. Sanat tahallinen ja kartoittaminen toistuivat. Lauri tunsi veren jäähtyvän käsissään. Tässä ei ollut kysymys vain hylätystä mökistä. Tässä oli joku, joka oli yrittänyt rakentaa todisteet sen puolesta, että koko laakso oli vaarassa. Hän sulki päiväkirjan ja katsoi sisuun. Koiran haaleikkaista korvia pitkin nousi höyryä ja sen katse pysyi tällaisen keskittyneenä kuin tarkoitus. Lauri tunsi äkillisen halun suojella. Ei vain itseään, vaan tätä mustaa pahvilaatikkoa, näitä sanoja, jotka olisivat voineet muuttua ääneksi kyläläisten puolustukseksi. Hän nosti laatikon ja asetti sen rintaan. Niin hellyttävä kuin tilanne olikin, talo, hiljaisuus, koira, Lauri tiesi, ettei tämä jäänyt vain heidän kahden väliseksi. Joku, jolle tällaiset asiakirjat olivat ongelma, olisi valmis maksamaan, uhkailemaan, jopa polttamaan. Seuraavana aamuna Lauri ajoi kylälle. Sisu hengähti tyytyväisenä takapenkillä, lumi suhisi auton renkaiden alla. Kylä näytti samalta kuin se oli aina näyttänyt. Puodit, jotka pitivät auki vain tiettyinä päivinä, vanhat miehet, joiden tuijotus oli hidas mutta tarkka, ja kirkon torni horisontissa. Huutokaupassa Lauri oli kuullut huhuja. Joku oli aikoinaan maksanut veronsa, joku toinen oli tiennyt lopun, mutta harva uskalsi sanoa suoraan, mitä ajatellaan. Hän astui ahtaaseen kahvilaan, asetti Fedon taskunsa laatikon viereen ja istui nurkkapöytään. Kysymyksiä nousi kulmien takaa. Mistä sait tuon? Kysyi yksi naisista, vanhan naurun reunustama ääni. Lauri siirsi katseensa vain hetkeksi, piti vastauksen lyhyenä. Löysin, hän sanoi. En halua puhua siitä enempää. Kylän epäluulo oli aavistuksen syvä. Ei siksi, että ihmiset eivät olisi välittäneet, vaan siksi, että jokin tukahdutettu muisti oli siellä. Muistelmat kartoista ja maista, jotka myytiin ulkopuolisille. Lauri ei alkanut parturoida väitteitä heti sillä kahvipöydällä. Sen sijaan hän soitti ainoalle tunnetulle, joka voisi ymmärtää paperin painon. Mark Jensenille, tutkivalle journalistille, jonka hän tiesi nimenomaan puhuneet epäsäännöllisyysistä aiemmin. Puhelu oli lyhyt. Mark kuunteli, kysyi pari tarkentavaa kysymystä ja sanoi, lähetä kopiot. En halua, että ainakaan tämä jää meidän kahden tietoon. Lauri nyökkäsi, vaikka Mark ei nähnyt sitä, ja tunsi helpotuksen. Joku muu oli puhaltamassa tämän savun läpi. Palattuaan mökille Lauri teki muutakin kuin luki. Hän kuvasi jokaisen sivun, valokuvasi, skannasi ja teki 2 kopiointisarjaa, fyysisen ja digitaalisen. Hän pani yhden sarjan turvalliseen peltiseen rasiaan ja piilotti sen pienen tähystäjäluolan taakse, johon vain hän ja Sisu tunsivat tien. Toinen sarja meni hänen varmuuskopioinsen joukkoon ja eräänä iltana hän aikoi lähettää digiversiot Markille, kun yhteys toimisi. Kuitenkin yön hiljaisuudessa Lauri huomasi katselevansa ulos ikkunasta pidempään kuin ennen.
Metsän takaa saattoi näkyä valoja, jotka liikkuvat oudosti, ja autokatu oli tyhjä, mutta jokin tunne pysyi pinnan alla. Viikko kului. Pienet merkit aloittivat hiipimäsen hänen arkeensa. Eräänä aamuna hän huomasi auton renkaan vierellä maassa pienen naulan. Ei suuri, mutta tarpeeksi sotkunen. Hän punasi hiukan, repi naulan irti ja tunsi epäilyn nousevan nopeasti. Oliko tämä sattumaa? Sattuivatko renkaat vain osoittamaan sen, että joku oli liikennöinyt tiellä yöllä? Toisena päivänä hänen polttopuutelineensä oli siirtynyt muutamia metrejä. Tuskin keneltäkään näyttäisi oudon merkin, mutta Lauri tunsi sen välittömästi. Sisu ei näyttänyt levolliselta. Se nousi illalla vartioimaan ikkunaa, hengitys kävi ja sen koko ruumis oli kireä. Sitten kylään saapui autollinen, joka ei juuri istunut tavalliseen elämän rytmiin. Huumori oli jäänyt autosta ulos, miehen nimikyltissä oli silti kohtelias hymy, mutta hänen silmissään oli tarkka laskelmoiva kylmä. Hän esitteli itsensä Silas Blackwoodiksi ja sanoi edustavansa yritystä, joka oli kiinnostunut ostamaan maata. Hän puhui sujuvasti, mutta ei antanut isompia lupauksia. Käsittelytapa oli rauhallinen, mutta selvänä. Hän halusi sepalusta, joka estäisi mielipahaa tai ongelmia. Kun Lauri mainitsi, ettei hän ollut kiinnostunut myymään, Silas hymyili ja sanoi, hyvä sattuma, mutta mieti tätä. Jos maata hallinnoitaisiin laajemmin, asialla voitaisiin järjestää parempi valvonta. Toisinaan vastuu on taloudellisempaa, jos ammattilaiset ottavat hoitaakseen. Lauserakenne oli kohtelias, mutta Lauri kuuli sen pinnan alla sen, mitä ei sanottu. Uhka piilossa sopimuksen takana. Silas ei koskettanut laatikkoa, mutta hänen katseensa hiljalleen liukui kohti Lauriin ja koiravalvontaan. Täällä on rauha ja se riittää meille, Lauri sanoi. En halua osaksi liiketoimintaa. Silas nosti olkapäitään ja jätti korttinsa pöydälle. Siihen ei tarvitse vastata nyt, ajattele sitä. Ja sitten hän meni. Kaatopaikan ovi sulkeutui ja Lauri tunsi samanlaisen kylmyyden kuin lumipeltojen varjoissa olisi liikkunut jokin valtava kättäpäille laskemassa. Seuraavat päivät toivat lisää painetta. Sheriffin nimeltä Reeks kävi kerran tai kahdesti. Hän oli mies, jonka oli tarkoitus edustaa laillisuutta, mutta hänellä oli tapana katsoa asioita kapealla silmällä. Hän jätti 3 sanaa Lauriin. Välitetään, ettei aiheuta paniikkia. Jopa niitä sanoja lausutaan niin, että niiden merkitys muuttuu. Reeks puhui tavallaan, joka ei pyytänyt selitystä, mutta piti oven auki korruptiolle. Sellaista käytöstä, jota kyläläiset olivat alkaneet tunnistaa. Lauri tunsi, että Reeks katsoi häntä enemmän kuin uteliaana, kuin mahdollisena häiriön tekijänä. Eräänä iltana pimeys oli raskas ja lumi pyöri nopeasti tuulen mukana, kun Lauri löysi auton renkaastaan uuden reijän. Tämä oli jo liian monikertaista sattumaa. Hän meni ulos ja katsoi jälkiä lumeen. Kulku oli raskasta ja tarkoituksellista. Joku oli tullut lähelle mökkiä. Jos ei olisi tehty ääntä, olisi voinut olla vielä lähempänä. Sisu vartioi uskollisesti, korvat pystyssä, valmiina liikkeelle. Lauri löysi itseensä sellaista harvinaista intensiteettiä. Ei pelkoa, vaan hallintahalua. Hänen käden liikkeensä olivat nopeita ja hänen ajatuksensa teräviä. Hän otti laatikon ja piilotti sen uudelleen syvempään, toiseen piilopaikkaan, jonka vain hän tiesi. Jos jotain yritettäisiin ottaa, hän halusi sen olevan mahdollisimman vaikeaa. Yön tullen, kun lumi alkoi rytmittää kattoa kuin vainaja palkkaa, Lauri kuuli jotain vierasta, kahinaa, kuin kengän nauhat suhisivat lumessa, varovainen isku oven sivulla. Sisu nousi kuin veitsellä leikaten, kokonsa täysi ja alkoi murista. Se oli matala, varoitteleva ääni, joka ei ollut tarkoitettu ihmiselle, vaan uhkalle. Lauri kuuli askeleet ja huomasi varjon liikkuvan pihalla. Hänen syke nousi, mutta hänen liikkeensä pysyivät hallittuina. Hän tarttui vanhaan rautapalkkiin, jonka hän oli ottanut jo taloon tullessaan, ja suuntasi ääntä kohti. Ovi koitti avata ulkopuolelta, hiljaisia koputuksia, jokin tai joku kolkutteli, etsi sisään pääsyä. Silmiensä nurkasta Lauri näki Sisu kiemurtelevan, kun se hyökkäsi ovelle, jalkojen alla huuto. Koira repi ja väänsi, mutta se ei saanut ovea auki. Ulkomuodoltaan varjo perääntyi hetkeksi, mutta ääniä kuului myös kuin puhelin, vaimea keskustelua, joka kulki tuulen mukana. Lauri tunsi käden painuvan ovea vasten, kätensä oli kylmä, mutta tunsin selvästi, että nyt ei ollut enää vain uhkia. Joku oli valmis testaamaan rajansa.
Seuraavat hetket olivat hektisiä ja katkonaisia. Ovi rysähti, lumi syöksyi sisään kuin joku olisi vetänyt kankaan sivuun. Pimeydessä näkyi valon välkettä, otsalamppujen heikko loiste. Miehiä tai naisia, ei enää selkeänä hahmona, heidän liikkeensä teräviä ja hiljaisia. He tunsivat laittoman tutuiksi hiljaisessa maailmassa, heidän äänensä matalissa viesteissä sanoivat asioita, joita ei haluttu ääneen mainita. Lauri astui eteen, nosti rautapalkin ja Sisu hyökkäsi eteen kuin kupera pallo voimaa. Koira ei iskenyt tahallisesti, mutta se esti, se katkasi hyökkääjän rytmin, sai kenet tahansa harkitsemaan uudelleen hänen tarkoituksiaan. Taistelu oli lyhyt, mutta tuntui pitkittyneenä. Sisu repi käsivarteen reikää, mutta ei pahaenteisesti. Lauri löi rautapalkilla oven vieressä olleen miehen käsivartaan ja se riitti hetkeksi. Hyökkääjät perääntyi hämmentyneinä ja katosivat pimeyteen kuin haamut, mutta heidän äänensä lupasivat palata. Lauri seisoi ovella hengästyneenä, käsi täristen, kun lumi alkoi jälleen satamaan hiljalleen. Sisu painautui hänen jalkoihinsa, hengitys tasaantui nopeasti ja sen katse pysyi valpaana, valmiina uuteen mahdollisuuteen. Lauri katsoi ympärilleen. Lattialaudat olivat repaleiset ja uunin edusta sotkuinen, mutta laatikko oli vielä siellä. Laatikko, joka oli antanut heille tämän myrskyn. Seuraavana päivänä Lauri käveli kylälle kuin mies, jolle oli annettu merkki. Hän ei halunnut kertoa tapahtumista jokaiselle, mutta hän tiesi, ettei voinut jäädä yksin pitämään kantaa. Hänen kätensä tärisivät yhä muistosta, ei niinkään kivusta, vaan siitä, että joku oli tullut ja koettanut ottaa hänen rauhansa väkivalloin. Mark Jensen vastasi lopulta viestiin. Jos kannat todistusaineistoa, me tarvitsemme kopiot. Laita digiset kopiot salattuun postiin tai tapaamme turvallisessa paikassa. Markin ääni kuulosti vakavalta. Lauri ei ollut koskaan ollut halukas julkisuuteen, mutta nyt kysymys ei ollut itsestä, vaan laajemmasta vaarasta. Maaperästä, vedestä, ihmisistä, jotka eivät halunneet totuuden nousevan pintaan. Sisu tuntui aavistavan, että heidän elävänsä oli muuttunut. Se seurasi Lauria tiukasti, ei antanut tämän mennä yksin pihalle ilman työtä tai tarkkausta. Koiran vaisto ei ollut koskaan erehtynyt Laurin mukaan. Se tiesi ihmisten tunteista, maaperän säätilasta ja, joskus, myös siitä, milloin varjo oli lähempänä kuin sanoisi. Lauri itse ei lähtenyt muihin keskusteluihin, mutta hän alkoi rakentaa pientä turvajärjestelyä. Ikkunoihin kiristetyt laudat, salainen yhteys Markkiin, pari ylimääräistä varmuuskopiota, jotka hän peitti lumivalleilla. Silti jokin painoi hänen mieltään. Riks ja Silas eivät näyttäneet sattumalta olevan paikalla. He näyttivät olevan järjestetyssä roolissa, joka auttoi piilottamaan mitä tahansa maaperän alla. Erään iltapäivän suussa Lauri huomasi kylän keskustassa muuten toimivan talon edessä silmilleen toisenlaista liikettä. Silas Blackwoodin auto oli pysähtynyt jälleen paikalle, ja mies itse astui pimpäri kuin olisi etsien jotakuta. Kun Lauri tuli lähemmäs, Silas kääntyi juuri ja näki hänet. Heidän katseensa kohtasivat ja Silas lähestyi jälleen. Hänen äänensä oli sama, palvelualtis ja kylmä. Olet varmaan huomannut, että me voisimme hoitaa tämän nopeammin ja tyylikkäämmin, hän sanoi. Lauri vastasi vain, en ole kiinnostunut myymään. Heidän puheensa oli kuin kahden mukia kohdannut metalli. Se kesti vain hetken, mutta sen sisältöjä varjosti uhka. Kyläläiset tuijottivat hiljaisina. Joku sanoi myöhemmin, katastrofia vältellen, että Silas hymyili liikaa. Samana iltana Lauri löysi auton renkaastaan jälleen reijän. Tällä kertaa se ei jäänyt pelkäksi tahattomaksi tapahtumaksi. Hän huomasi jäljet lumeen ja hän seurasi niitä pimeään kuin salapoliisi. Jäljet veivät lähemmäs metsää ja lumihanki oli poljottu merkityksi muistoksi. Hän ymmärsi nyt, että jokin suurempi oli alkamassa. Hänen kohdallaan oli tehty koe, testattu hänen reaktionsa. Hän oli vastannut terävästi ja puolustanut. Se oli herättänyt jotain sodan kaltainen. Vastapuoli tiesi, että hän oli valmis ja siksi he olivat nousseet vielä määrätietoisempiksi. Kun taivas hämärtyi ja sininen ilta peitti mökin, Lauri istui sisällä, päiväkirjat ja raportit pöydällä ja Sisu makasi hänen jaloissaan.
He olivat hetken yhdessä ja Lauri mietti, miten yksinkertaisesta toivosta rauhaan oli tullut velvollisuus, joka vaati hänen varovaisuuttaan. Hän ajatteli kyläläisten kasvoja, heidän hiljaisuuttaan ja Arthur Millerin sanoja, jotka kaikessa kirjallisuudessaan puhuttelivat häntä. Kun tieto pysyy piilossa, se kuolee. Kun se annetaan, se voi pelastaa. Mutta tieto ei vapauta yhtä helposti kuin uskotaan. Se vetää puoleensa, se herättää vastustusta ja se tekee siitä, joka sen kantaa, alttina altian. Lauri ei halunnut sankaruutta, hän halusi vain turvata kotinsa ja suojella yhteisöään. Silti, kun pimeys venyi ja ulkona aurinko katosi kokonaan, hän kuuli taas askeleet. Ne olivat erilaisia kuin ennen, lähestyvät, varavat, kuin joku olisi hiipinyt tarkasti ja laskenut mahdollisuudet. Sisu nousi, niskakarvat pystyssä, ja sen hengitys muuttui suupielet jännityksestä. Lauri pysyi hiljaa, kuunteli ja odotti. Ovikellon kaukainen ääni, joka ei ollut mikään oikea kellon kilinä, vaan pieni naarmu kovella, sai hänen sydämensä nousemaan nopeasti. Hän hiipi ikkunaan ja näki varjon pihalla. Se ei ollut yksi ihminen, vaan kaksi, ja valot paloivat niiden kasvoissa kuin varoitus. Lauri tiesi, että tässä ei enää ollut testin aikaa. Hänen kädessään oli laatikko, jossa oli sanoja, karttoja ja analyysit. Todistuslaatikko, joka saattoi muuttaa Laakson tulevaisuuden. Hän mietti hetken, mennäkö ulos, avata keskustelu tai vetäytyä ja soittaa Markille. Sisu puhalsi ja murisi, ja kummankaan heidän mielessään ymmärrettiin, että kohtaaminen olisi lyhyt ja ankara. Valo välkähti ja varjot liikkuivat nopeammin kuin aiemmin. Lauri tarttui takin reunasta, muisti rautapalkin painon sormissaan ja ajatteli, että jos hän halusi pitää tämän pienen maailmansa ehjänä, hänen oli oltava valmis tekemään enemmän kuin suojelemaan kilpeään. Hän oli tullut rauhaa hakemaan, mutta nyt rauha oli tehtävä oikeudeksi, joka vaati tekoja. Sisu nyökkäsi ikään kuin ymmärtäen tämän päätöksen ja heidän askelensa lähestyivät ovea, yhdessä, hiljaa, mutta valmiina. Ovi aukesi hitaasti ja ulkoa tunkeutuva kylmä ilma leikkasi huoneeseen kuin terä. Lauri veti Sisua lähemmäs, tunsi koiran lihasten jännittyvän kuin jouset. He astuivat eteisestä pihalle, lumi narskui kenkiensä alla ja kauempana metsä peitti varjot, joita hän ei enää halunnut jättää koskemattomiksi. Taakse jäi mökki, jonka ikkunat heiluivat kuin silmät, jotka eivät enää nähneet. Laatikko painoi rintaa vasten, paperin ja nahan hajua, muistuma jostain paljon vanhemmasta, paljon vaarallisemmasta. He eivät ehtineet 10 askelta, kun valot välähtivät pimeässä. Moottorin jyrähdys ja Silas Blackwoodin musta auto pysähtyi pihatiellä kuin jokin varjo olisi laskeutunut maan päälle. Lauri pysähtyi ja Silas astui ulos hymy naamallaan, kädessään 2 miestä. He eivät kiirehtineet, heidän liikkeensä olivat viimeisteltiä kuin esiintyminen, jossa jokainen ele oli laskettu. Silas astui askeleen lähemmäksi, piti kätensä näkyvissä, kohtelias kuin oli aina ollut. Ei tarvitse tehdä mitään hätiköityjä liikkeitä, Lauri, voimme järjestää tämän kunnolla, rauhassa. Hänen äänensä oli sileä kuin öljy. Lauri katsoi laatikkoon kiinnitettyä nahkanyöriä, tunsi paperin reunat sormissaan. En myy, hän sanoi lyhyesti. Ajattele kylää, Silas vastasi. Ajattele tulevia sukupolvia. Tämä alue tarvitsee kehitystä, me tarjoamme ratkaisun. Se ei ollut tarjous, se oli koetus. Silas astui hiukan lähemmäksi. Mies takanaan näytti poimivan jotain taskustaan, jotain pientä ja metallista. Ehkä puhelimen ja ehkä myös lupauksen, joka ei kuulunut kyseiseen kylään. Sisu murahti ja sen karvat nousivat pystyyn. Se asetti jalkansa etuasentoon, selkeä viesti, tule eteenpäin, kokeile. Silasin hymy kaventui vain vähän. En halua tehdä mitään, mikä vaarantaisi ihmisiä, Lauri sanoi. Tämä on kodin paikka. Mutta jos jätät tämän sikseen, Silas aloitti. Sitten, nopeasti kuin myrskyn isku, hänen mies paljasti aseellisen varustuksen ja toinen matalalla äänellä huusi jostain autosta. Lauri oli valmis. Hänen kädessään rautapalkki oli tuttu paino. Se oli käsissä kasvanut työkalu, ei mitään kaunista. Hänen silmänsä kiertyivät ympärille. Kylä näytti paikalta, joka oli herännyt seisomaan heidän väliinsä. Hetkessä kauhu tempasi tilan. Hyökkääjät lähestyivät, mutta Sisu ei antanut periksi.
Se iski eteen, tassujen ja hampaiden yhteispeli oli tarkkaa kuin juoksun rytmi. Koira tarttui ylävartaloon, ei halventavasti, estääkseen, hidastaakseen. Lauri iski rautapalkilla kohti hänen olkapäätään. Isku ei ollut tappava, mutta tarpeeksi ärhäkkää, että hyökkääjät vetäytyivät. He juoksivat autolleen, Silas viimeisenä, ja heidän äänensä katosivat kuin niitä ei olisi ollutkaan. Yöllä, kun lumi peitti jäljet, Lauri ei nukahtanut. Hän istui pöydän ääressä, laatikko edessään, ja luki Arthur Millerin kirjauksia uudelleen kuin ne olisivat rukouksia. Sivuilla oli paikka toisensa jälkeen, näytteiden numerot, GPS-koordinaatit, päivämäärät. Arthur oli seurannut Laakson hiljaista kuolintanssia. Paikat, joissa vesi oli muuttunut, maatilat, joissa eläimet olivat kuolleet, pelloilla märkivä kasvusto. Sanat olivat yksinkertaisia, mutta niissä oli paino. Tahallisuus, systemaattinen muutos, kato. Jossain oli maininta putkista, jotka kulkivat Laakson läpi ja joita kukaan ei ollut ilmoittanut. Mark Jensen soitti aamulla. Hänen äänensä oli matala ja nopea. Lähetä kopiot nyt. Älä lähetä tavallisilla postin reiteillä. Käytä salattua yhteyttä tai vie itse turvalliseen paikkaan. Hän oli kokenut ja hänen neuvoissaan oli pelkoa, mutta myös järjestelmä. Miten paljastus saadaan julki ilman, että lähteet vaarantuvat? Lauri teki niin kuin Mark käski. Hän teki 3., 4. ja 5. kopion, antoi yhden naapurin turvalliseen kellarin, vanha mies nimeltä Paavo, joka oli sodan aikana piilattanut paperinsa pullon alle ja elänyt ne myöhemmin yli. Paavo ei kysynyt kysymyksiä, hän ymmärsi vain. Toinen kopiopaketti lähti autolla pääkaupunkiseudulle perään postin kautta, joka tunnettiin yksityisyydestään. Lauri jätti itselleen vain pienen numerokoodin ja muutaman digitaalisen varmistuksen. Hän tunsi etuoikeuden tunteen, vastuullisuuden, joka nostettiin hänen harteilleen. Tämä ei ollut enää vain hänen henkisen toiveensa. Tämä oli ihmishenkien kysymys. Päivien saatossa painostus tiivistyi kuin lämmetty metalli. Renkaan reijät muuttuivat useammaksi. Sytytysyrityksen varoitusmerkkejä alkoi näkyä. Pieni öljytynnyri, joka oli astiassa, joka oli tarkoitettu mökin takapihan pensaikkoon. Ei aikaa paljon, mutta tarpeeksi aikaa pelotella. Yksinäisyys, jonka Lauri oli hänelle valinnut, muuttui esteeksi. Tuntematon, joka sai laitoksen liikkeelle. Silloin tuli ilta, jolloin liekit eivät jääneet vain kaukaisten lautasten taakse. Kun tuuli nousi, se toi mukanaan polttoaineen hajun. Mökin ovi räjähti auki ja he olivat liian myöhässä. Ensimmäinen liekki karttui kuiviin verhoihin, sitten kattoon. Savu nousi tummana pylväänä. Lauri ei miettinyt. Hän tempaisi laatikon ja ryntäsi sisään niin kauas kuin liekit antoivat. Sisu oli hänen taskussaan, mutta se ei pelännyt. Se hyppäsi edellä, korvien asento eteenpäin ja auttoi Lauria työntämään pohjavalaistuksen liian pimeään nurkkaan. He löysivät vielä yhden laatikon, jossa oli lisää kopioita, mutta savu alkoi pistäytyä silmiin ja Lauri tiesi, että heidän on lähdettävä. Hän laski käsinsä sen, mitä voitiin kantaa ja juoksi pimeyteen. Ulos tultaessa hän kuuli matalia ääniä, naurua, joka ei kuulunut pelastuksen laariin. Ulkona lumi höyrysi, kun liekit söivät ilmaa. Silasin auto oli ajettu läheiselle tielle ja odotti. Siinä istui mies, joka ei ollut tullut tapamaan, vaan toteuttamaan jotain muuta. Kun he juoksivat pihalle, Silas näkyi hetken auton ikkunassa, hymyilevä kuin ihminen, joka oli varma voitostaan. Mutta voitto ei tullut vielä. Lauri onnistui turvaamaan osan papereista. Osa savusta oli ehtynyt polttaa reunoja, mustaa ja käryvää, mutta suurin joukko oli säilynyt. Arseenilistan numeroita, karttoja, päiväkirjan sivuja. Hän käveli metsän reunaan ja hautasi kätensä lumen suojiin. Kätki kopiot paksun kuusen juureen ja merkitsi paikan kivellä. Merkki, jonka vain hän ja Sisu tiesivät. Ajatus oli yksinkertainen, jos mökki palaa, kopiot eivät nehdy tuleen. Seuraavat tunnit olivat kaoottisia. Paikalliset palokunta tuli roihusi ja savu nousi paksuna. Silas kaukana yritti pitää tarinaansa. Onnettomuus, vanha liesi, huolimattomuus. Mutta Arthurin tekstit eivät pysyneet hiljaisina. Mark sai kopiot digitaalisesti ja pani ne eteenpäin verkostoille, jotka tunnettiin oikeudenmukaisuuden puolesta. Hän ei välttellyt julkisuutta, hän tiesi mitä toimia, ja hän aloitti verkon vetämisen, kutsui mukaansa valtion tutkijoita, luotettavia laboratorioita ja asiantuntijoita. Kellojen kellot soivat hiljaa digitaalisissa kelloissa ympäri maata. Kun poliisi saapui, heitä vastaanotti laajalle levinnyt sekavuus.
Paikallispoliisin edustaja Riggs oli paikalla. Kasvot kylmän näköisinä, hän vältti silmiä, mutta hänen asemansa oli selvä. Hän ei ollut tuttu sankari, ja miehen silmissä oli aina pieni häivähdys laskelmointia. Mutta nyt tuli kutsu, jota ei voinut ohittaa. Valtakunnallinen tutkintaryhmä, joka tunnettiin kovaotteisuudestaan. Ihmiset, jotka saapuvat helikoptereilla ja kantavat mukanaan lupaa tutkia laajasti. He eivät tulleet vain kysymään kysymyksiä. Heillä oli käsiaseet, heillä oli lista, heillä oli neuvoja, ja heidän läsnäolonsa veti nopeasti Silasin ja muut epäilyt näkökenttään. Tutkijoiden saapuessa paljastui, että Arthur Millerin tiedot olivat laajemmat kuin kukaan oli kuvitellut. Näytteet vahvistivat epäilyt. Arseenipitoisuudet useissa pisteissä näyttivät poikkeuksellisilta suhteessa luonnon taustaan. Kartoitukset osoittivat toistoja, kuvioita, jotka viitsasivät tahalliseen toimintaan eikä vain onnettomuuksiin. Journalismin ja tiedon yhdistelmä oli lyömätön, kun Markin kuvaamat faktat ja valokuvat liitettiin laboratorioiden tuloksiin ja Laurin löytöihin, muodostui tarina, jota oli vaikea sivuttaa. Silas ja muut yrityksen edustajat yrittivät kääntää huomion. Sopimattomat toimittajat, epätarkat mettaukset, vanhat raportit, joihin ei voinut luottaa. Mutta jokainen selitys mureni, kun tutkijat toivat uuden näytteen, uuden tarkan analyysin ja kun ihmisten, eläinten ja kasvien kuolemat aloittivat yhdistää pisteitä toisiinsa. Yhteisön hiljaisuus alkoi rakoilla, ihmiset alkoivat puhua. Paavo toi lisää vanhoja kirjeitä, vanhat maanomistajat tulivat keskustelemaan ja yksi toisensa jälkeen pienet tapahtumat, jotka aiemmin olivat pysyneet nurkan takana, nousivat valoon. Sitten tulivat pidätykset. He eivät olleet suuria julkisia näytöksiä, vaan yksityiskohtaisia, huolellisia. Tutkijat ja paikallispoliisi tekivät yhteistyötä, tai ainakin jotain siltä näyttävää, ja talot tarkastettiin. Silas sai käsiraudat rankoihinsa yhdellä varhain aamun tempulla. Riggs siepattiin paikallisesta poliisiasemasta, ja hänen kasvoillaan oli se hetken pelko, jolla aiemmin oli ollut vain kylmä laskelmointi. Pidätykset tehtiin vastoin pimeyttä ja niistä kertoi heti aamun uutispalvelu. Kuvat herättivät kylmän tunteen ihmisten ruuduille, mustia autoja, sinivalkoisia merimerkkejä ja tutkijoita, jotka kantavat muovipusseja todisteita. Mutta pidätykset eivät sulkeneet tarinaa. Ne avasivat tutkimuksen ovet laajemmalle. Yritysten dokumentit, sähköpostit, maksut, salaiset sopimukset, vanhat paperit, jotka olivat joskus tulleet ulos vain yksi sivu kerrallaan. Mark tekee töitä yötä päivää. Hänen verkkonsa laajeni ja median huomio painui syvälle siihen, mitä oli tapahtunut. Kyläläisten kertomukset isoista lastauksista maasta ja teiden rakentamisesta saivat uusia merkityksiä. Mutta samalla kun tutkinta eteni, uhkailut eivät loppuneet. Silas ei ollut ainoa kostonhaluinen. Eräänä aamuna Lauri löysi peltisäiliön pihastaan tyhjänä, sen, jossa hän piti tärkeimpiä varusteitaan. Sen ovi oli irrallaan, paperit, jotka hän oli odottanut laittavansa poissa silmistä postiin, olivat kadonneet. Hän tiesi nyt, joku ei halunnut todisteiden leviävän. Se kosketti häntä henkilökohtaisesti. Se ei ollut enää vain Laakson kohtalo, se oli hänen oma tehtävänsä, hänen kotinsa. Sisu huokui rauhattomana, mutta se ei antanut Lauri murtaa toivoaan. He valmistautuivat uuteen varautumiseen. Varmuuskopioita, eksaktimpi piilopaikka, puhelimien varmentaminen. Lauri nukkui vähän ja haukkotti paljon. Hän mietti, miten paljastus vaikutti ihmisiin, jotka eivät halunneet kuulla totuutta. Hän mietti myös Arthurin kirjaamia sanoja, miten tieto, kun se pääsee liikkeelle, voi suojata ihmisiä. Kylän ihmiset alkoivat kokoontua. Aluksi varovasti, sitten avoimemmin. Jotkut tulivat Lauriin kiitosta antamaan, toiset toivat ruokaa ja lämpimiä pipoja, kun he tiesivät, että hänen mökkinsä oli paloittunut. Pienet kädet olivat tarjonneet apua. Puita pilkottiin, ikkunoita peitettiin ja joku toi vanhan radioaseman, jotta he voisivat seurata, mitä tapahtuu maailmassa. Yhteisön jakamat tarinat muodostivat uuden perinteen. Ei enää hiljaisuutta, vaan puheen jatkuva humina. Pian lehdistö ryöpsähti. Valokuvat mustuneesta mökistä, kuvat tutkijoista ja lausunnot, joissa sanoi, että laajempi tutkinta oli käynnissä. Yrityksen puolustus oli kovaa. He kiistivät tahallisuuden, he sanoivat tulokset epäselviksi. Silas puhui lakineuvontajiensa kanssa. Hänellä oli rahaa, juridiikkaa ja taitoa muuttaa keskustelun suuntaa.
Mutta nyt he toimivat vasta valossa, ja yleisön silmät alkoivat nähdä detaljeja, joita ei voi muuttaa. Kun tutkinta laajeni, viranomaiset pyysivät apua ulkopuolisilta laboratorioilta. Näytteet lähetettiin tutkittavaksi ja analyysit toistuivat. Tulokset esitettiin virallisissa raporteissa, mutta media oli jo elänyt uutisvirran läpi. Pieni yhteisö oli yhtäkkiä suuren tarinan keskellä. Paula, paikallinen opettaja, tuli Laurin luo ja sanoi, sinä ja koira, te auttoitte. Me emme olisi muuten uskaltaneet puhua. Lauri ei etsinyt kiitosta. Hän vain nyökkäsi ja tunsi jonkin uuden syntyvän, velvollisuuden, jonka hän ei ollut pyytänyt, mutta jonka hän hyväksyi. Sisu jatkoi vaistoaan. Eräänä iltana, kun lumi taas peitti kaiken, se alkoi kaivaa vanhan kuusen juurelta, juuri sieltä, missä Lauri oli päivänsä piilottanut osan asiakirjoista. Koiran tassut paljastivat paperien pienen kulman. Lauri kumartui ja huomasi, että vaikka osa papereista oli savun mustaamia, suurin osa oli vakuuttavasti tallella. Hän otti ne, kuivasi ja paketoi ne muovipusseihin. Sisu katsoi kuin olisi sanonut, ei anna periksi. Mark lähetti kirjeitä ja soitti kansallisen mediaryhmän johtajalle. Pian valtakunnallinen tutkintaryhmä kutsui kansallisen toimiston paikalle. Heidän logonsa oli painava, heidän kysymykset suoria. He käyvät läpi jokaisen paperin, mimien sisällöt, rahaliikenteet ja sopimukset. He ottivat kopiot jokaisesta analyysistä ja verrattivat niitä muihin alveisiin. He jättivät ei vain todisteita, vaan myös kysymyksiä, joita ei voitu kääntää takaisin. Silas yritti vedota bisneksen puolustusta. Hän väitti, että Geocorpin kaltainen yritys oli tuonut kaupunkien työpaikkoja ja elvytystä. Mutta nyt se ei ollut riittävä vastaus. Kysymys ei ollut pelkästään taloudesta, vaan ihmisten terveydestä ja ympäristön tulevaisuudesta. Kyläläiset alkoivat ymmärtää, ettei heidän pakettinsa ollut vain maa, se oli heidän elämänsä. Konfliktin loppuhuipennus ei ollut suuri kaupungilla järjestetty kohtaaminen, vaan yö, jolloin silmät kirkastuivat ja jokainen hetki oli taistelua. He palasivat mökille, jossa oli vielä hiiltinyttä puuta ja savuavien lautojen hajua. Lauri oli valmistautunut. Hän tiesi, että seuraava hyökkäys tulisi kovempana. Hän oli rakentanut valmiita reittejä, jotka kätkivät todisteet, ja hän oli järjestänyt tapaamisen Markin kanssa läheisessä varastossa. Mark oli tuonut lisätiedostoja ja yhteyksiä maantieteellisiin tietoihin, jotka yhdistivät nämä yksittäiset pisteet laajemmaksi verkostoksi. Yö tuli mustana ja silloin hyökkäys iski. Tämä ei ollut enää vain pieni joukko miehiä, vaan joukko, joka yritti tuhota kaiken. He sytyttivät pienempiä paloja, tarkoitus oli pelotella ja tuhota. Lauri ja Sisu taistelivat, mutta he eivät taistelleet vain fyysisesti. He taisteli aikaa vastaan, ajatusta vastaan, saada kopiot ennen kuin kaikki palaa. Lauri käytti nopeutta, tuntoa ja koiran vaistoa. Hän kompastui, nousi, lähti juoksemaan ja työnsi paperit sisään reppuun, jonka hän oli tarpeeksi fiksu ottamaan mukaan. Ulkoilma oli kaoottinen, liekit nuolaisivat ikkunoita, metsä humisi kaukaa kuin ilmoitus. Ääniä, huutoja, auton ikkunan sirpaleita. Lauri onnistui pakoon lumiselle tielle, missä Mark odotti vastaanottoautolla. He eivät pysähtyneet, eivät kääntyneet. He ajoivat suoraan valoa kohti. Valoa, joka merkitsi turvaa, jonka merkitys oli nyt laajempi kuin koskaan. Viranomaisten huippuyksiköt, jotka saapuivat taustalle helikopterein. Helikopteri kaartoi ilmassa ja heidän valonsa leikkasi yötä. Pidätyksiä tehtiin siellä, missä epäilyt koettivat paita. Silas yritti kääntyä pois, mutta poliisit olivat nopeita. Rix poistettiin joukosta ja hänen naamansa näytti pelkältä talkkilaivan kapteenilta, joka oli juuri ymmärtänyt, että meri ei enää salaudu. Paikalliset viranomaiset joutuivat vastaamaan kysymyksiin. Media oli saapunut ja laittoi suoran lähetyksen käyntiin, kyläläisten kertomukset, tutkijoiden lausunnot ja Arturin päiväkirjan sivut, jotka nyt näyttyvät muuttuvan kohtaloon. Kun kaikki hiljeni, ei tullut rauhaa heti. Tutkinta jatkui kuukausia ja se paljasti rakenteita, joihin Lauri ei olisi koskaan halunnut törmätä. Salaisia sopimuksia, korruptoituneita ilmoituksia ja varoja, joita oli piilotettu kuten rosvot piilottavat aarteitaan. Mutta nyt, kun todistusaineisto oli ulkona, seuraukset alkoivat näkyä. Pyrityksen hallintokerroksissa heräsi paniikki, luettelot, jotka aiemmin oli suljettu laatikkoihin, avautuivat viranomaisille ja tutkijoille. Ihmiset kutsuttiin kuultaviksi, todistajia pyydettiin. Julkisuus ei kadonnut. Se painoi kuin kylvä käsi yrityksen yllä.
Yhteisössä kuului jonkinlainen huokaus, kun vihdoin alkoi tuntua, että jokin oli käännettävissä paremmaksi. Ihmiset järjestivät kokouksia, vaativat korvauksia ja selvitystä. Paikat, jotka olivat kärsineet eniten, saivat alkututkimuksia ja lupauksia puhdistustöistä. Monet toivat vaikka mitä todistusaineistoa, valokuvia, kirjeitä, muistiinpanoja, ja jokainen pala lisäsi kuvaa siitä, kuinka pitkälle ulottuva ilmiö oli. Lauri ei ollut sankari siinä mielessä, että hän olisi etsinyt kuuluisuutta. Hän halusi vain hiljaisen laakson ja pystyvän polun metsään. Mutta hänen kohdalleen oli annettu tehtävä. Hänellä oli sisu, joka ei koskaan jättänyt häntä. Kyläläiset tulivat auttamaan, Paavo toi lisää vanhoja karttoja, Paula toi lapioita ja puita, ja Mark toi median huomion, joka piti tarinan elossa tarpeeksi pitkään, jotta oikeus voisi alkaa toimia. Kun lumi suli ja kevät alkoi vetää elämää esiin, mökin rauniot korvautuivat uusilla laudoilla ja ikkunoilla. Pieni talkoaryhmä teki ensimmäisen korjausurakan. He eivät löytäneet kaikkea, mutta he löysivät tarpeeksi. Lauri päätti jäädä. Hän oli tullut etsimään rauhaa ja löytänyt tehtävän. Hän ei pyytänyt sankaruutta, mutta hän hyväksyi roolinsa suojelijana, jonka ei tarvitsisi olla pyhä, vain uskollinen. Päivitykset tutkinnasta tulivat harvakseltaan, mutta selkeästi. Pidätyksiä oli ja tutkinta eteni monelle rintamalle. Viranomaiset kertoivat, että pohjatyö oli vasta alkamassa. Mark kirjoitti lauseita, jotka alkoivat muuttaa ihmisten käsityksiä. Ei enää hiljaisuutta, ei enää tukahduttamista. Arthur Millerin päiväkirjat, joiden reunat olivat mustuneet ja kuluneet, olivat nyt osa julkista arkistoa, todisteita, joita ei voitu sivuuttaa. Silti tarinan sydän oli pienessä kodissa metsän laidalla. Lauri ja Sisu istuivat usein ulkona iltaisin, katsoen horisonttiin, jossa puut keinuvat ja aurinko laski pitkien varjojen taakse. He eivät puhuneet paljon, heidän hiljaisuutensa ei ollut enää pelkkää vetäytymistä. Se oli yhteisön uusi tapa levätä, tietoisuutta siitä, että totuus oli pyritty esiin, ettei mikään enää pysyisi piilottuna ikuisesti. Eräänä iltana, kun he istuivat kahden, Mark lähetti viestin. Ihmisiä kiiteltiin rehellisyydestään, tutkinta jatkuu, mutta homma etenee. Muista, tämä ei olisi onnistunut ilman sinua. Lauri vastasi yksinkertaisesti, Sisu teki työn. Ja se oli totta. Sisu oli aloittanut kaiken. Pieni äänekäs varoitus, koiran vaisto, joka osoitti kysymyksen. Ilman sitä laatikko olisi jäänyt piiloon ja totuus olisi ehkä nukkunut. Koiran uskollisuus oli muuttanut yhden ihmisen elämän ja koko Laakson kohtalon. Vuodet myöhemmin, kun kylä oli hiljalleen parantunut, eräs nuori poika tuli Laurin mökille ja kysyi, miksi hän oli jäänyt. Lauri katsoi Sisuun ja sitten poikaan ja kertoi lyhyesti, että joskus koti on enemmän kuin katto ja seinät, koti on se paikka, jossa olet valmis pitämään huolta muista. Poika nyökkäsi ja Sisu nosti päänsä, kuin vahvistaakseen sanan. Metsä ei unohtanut. Se kantoi edelleen muistoja, mutta se myös antoi anteeksi, jos sitä oli ansaittavaa. Lauri jatkoi puita hakkaamista, ikkunoiden korjauksia ja pienen pihan kasvattamista. Hän ei palannut entiseen elämäänsä, jossa rauha merkitsi etäisyyttä. Nyt rauha merkitsi jotain muuta, vastuuta, jossa oli voimaa, ja uskollisuutta, joka ei katkennut edes silloin, kun joutui taistelemaan. Kun aurinko laski vielä eräänä iltana kultaisena ja taivas oli kirkas, Lauri katsoi kaukaisuuteen, missä laskun reunat hehkuivat. Hän tunsi jonkinlaisen rauhan, mutta myös tietoisuuden, että maailma oli monimutkainen. Hän hengitti syvään ja silitti Sisuun päätä. Koiran hengitys oli lämmin hänen kättään vasten. Jos haluat kuulla lisää tällaisia kertomuksia, tarinoita, joissa hiljaisuus rikkoutuu ja pienet vaistot muuttavat kohtaloita, paina tykkäystä ja tilaa kanava. Ja kerro kommenteissa, oletko koskaan kokenut, että joku eläin tai pieni teko on kääntänyt elämän suunnan. Jakakaa tarinoitanne, niitä kuunnellaan täällä, missä metsä seisoo vartioimassa ja totuus odottaa.